Maria, hyvä. Metti on 7. 7. metti. Hyvä Mette! Seitsemäntänä oot! Tota kiinni vielä! Taistele! Ja sieltä näin. Se tulee meidän likka. Taistele Tessa! Ohi vaan, nyt menee ohi. Ja numero mennä. Siiri Julkunen Forssan Salama. Forssan Salamalla ilmeisen hyvä joukkue tässä sarjassa. Joukkue kilpailu 12, lagtävling Figur 12. Voittajajoukkue C-grandi lag, Porvoon urheilijat, Karla Jalkonen, Nea Niemi ja Melissa Lönström. Kilpailun kakkonen, tävlingens tvåa, Karhulan Katajaiset. Mette Kukkonen, Metsa Kukkonen, Maria Suvio. Ja kolmas ja treeniplats, Tampereen.
Tessa. Nyt se on niinku lappeet hiottu. Sen jälkeen sitten tehdään se viimeinen terotus. Nyt se on jo niinku terävä. Joo. Se on jo leikki.